nyt kun mietitään tulevaisuuden potentiaalia, niin kyllä se tarkoittaa, että tässä sille osaamiselle, joka nyt jo Suomessa on, niin on erittäin iso markkinapotentiaali maailmalla. Tämä on yksi niitä alueita, johon ilman muuta kannattaa panostaa. Positiivinen vanha mantra, että Suomi voi olla kokoaan huomattavasti isompi juuri tässä asiassa. Osoittaa niin kuin mallia. Me olemme jo. Tosiaan niin kuin Antti sanoi, että tosiaan meillä on niin kuin vahva PK-teollisuus ja ihan alansa johtajia. Ja että meillä on 260 fotoniikkayritystä, joka on niin kuin henkilö, niin kuin asukaslukuun nähden niin ykkönen Euroopassa. Eli jopa tämmöisiä perinteisiä fotoniikan maita, kuten niin Saksa, Englanti, Hollanti, niin siellä on vähempi yrityksiä. Sanoisin, että niin kuin fotoniikan alueella niin me ollaan pystytty luomaan erittäin tämmöinen niin kuin hyvä yhteisö, missä meillä ei ole liikaa päällekkäisyyttä, meillä on valtavasti tukea, meillä on niin Brain-lippulaiva, jossa niin nimenomaan VTT, Itä-Suomen yliopisto, Tampereen yliopisto ja Aalto toimii yhdessä. Niin. Eli me ollaan pystytty kokoamaan joukot sillä tavalla, että me yhteen hiileen tehdään eikä kilpailla. Koska me ollaan kuitenkin pieni tekijä verrattuna niin kuin muihin maihin, meillä on pienemmät resurssit ja muuta.